Video kuva sun päällä. Okei. Okay. Hei, ovi kiinni. Nyt onhan ne, saa ne renkaat näkyy. Mäkö, ei kovaa. Hyvin saatana, mikä savu! No kyllä nää pitää pestä pihalle, nää savu. Nyt mennään osaan. Kuulut se? Voi vittu, mikä... Oo, mä tein se kuvaa. Mies saa sen videolla. Mä näen, mä tietokoneella.